Hei! Tässä on äänessä Ritva Kämäri ja esittelen Samsung SideSync-ohjelman käyttöä. SideSync on Samsungin mediatoistin ohjelma, jonka avulla voi helposti jakaa esimerkiksi älypuhelimen tai tabletin näytön ja siirtää tietoja tietokoneen sekä mobiililaitteen välillä. Saat myös muistutuksia mobiililaitteeltasi tietokoneen näytölle tulevista puheluista tai tekstiviesteistä ja mahdollisuuden käyttää älypuhelimesi tekstiviestitoimintoa tietokoneen näppäimistöltä. Miten se sitten sujuu käytännössä? Katsotaan yhdessä. Tarkoitukseni on nyt sitten muodostaa yhteys läppärin ja Samsung älypuhelimen välille. Edellytyksenä on, jotta tämä yhteys muodostuisi, niin edellytyksenä on se, että molemmissa laitteissa on asennettuna Samsung SideSync-ohjelma ja se on myös käynnissä. Molemmissa laitteissa tai molemmat laitteet, niiden tulee olla myöskin samassa Wi-Fi-verkossa, jos halutaan tämmöinen langaton yhteys saada syntymään. Sitten katsotaan niitä tietokoneen edellytyksiä, jotta tämä yhteys syntyy. Eli Windows-tietokoneen käyttöjärjestelmänä tulee olla Windows XP Service Pack 3 tai uudempi. Suorittimena 1,8 GHz Intel Pentium-suoritin tai parempi. RAM-muistin määrää tulee olla 1 gigatavun verran. Vapaata kiintolevytilaa vähintään 500 megatavua on suosituksena. Näytön tarkkuus, sen tulee olla 1024 x 768, 32-bittinen tai parempi. Ja sitten tietokoneelle, siis nyt sitten tälle mun läppärilleni esimerkiksi, niin tulee olla asennettuna Windows Media Player 11 tai uudempi ohjelmisto. Tämän SideSyncin hän voi myöskin asentaa Mac-tietokoneelle ja Macia koskevat edellytykset löytyy täältä Samsungin sivustolta. No sitten se älypuhelin, johon sitä yhteyttä nyt sitten muodostetaan, niin siinä tulee olla Android KitKat 4.4 tai uudempi käyttöjärjestelmä. Ja jos muodostaisin yhteyttä tablettiin, niin siinä tulisi olla sitten Android Lollipop 5.0 tai uudempi käyttöjärjestelmä. Ja tässä on sitten huomautuksena, että SideSync ei ehkä toimi tiettyjen mallien kanssa. No sitten sinne käytännön toimiin. Eli käynnistän ensin tässä läppärilläni SideSync-ohjelmiston. Tuolta löytyy. Ja haetaan niitä laitteita nyt sitten ensin. Eli se yhteys tuohon älypuhelimeen. Eli käynnistän myöskin älypuhelimessa tämän samaisen SideSync-ohjelmiston. No täällä näkyykin nyt sitten jo tuo viimeksi muodostettu yhteys, mutta otetaan ja lisätään se ihan täältä. Kun ensimmäistä kertaa sitä yhteyttä muodostaa, niin sen voi muodostaa sitten joko tämmöisen PIN-koodin avulla tai sitten QR-koodin avulla skannaamalla sen tästä näytöltä. Mutta muodostan nyt sitten tämän yhteyden PIN-koodin avulla ja
älypuhelimeni SideSync-ohjelma antaa mulle tämän PIN-koodin, minkä avulla se yhdistäminen tapahtuu. Kovin pitkään se hakee sitä yhteyttä. Tuossa kun se oli valmiina jo tarjolla, niin katsotaan nyt sitten, että saako se muodostettua sen uudemman kerran. Yritetään uudelleen. Katsotaan, onnistuuko tällä kertaa. No nyt ainakin täällä älypuhelimessa se antaa tämän läppärin mulle näkyville. Ja täällä näkyy tää läppärissä tää älypuhelimen nimi. Ja nyt se yhteys siellä on muodostunut. Se ilmoittaa tuossa, että yhteys on muodostettu. Eli täällä näkyy, tänne tulee sitten niitä ilmoituksia niistä, no sieltä tuli nyt sitten Mainos TV-uutisista ilmoitus näkyville tämän päivän uutisista ja napautetaanpa se sieltä pois. En halua sitä nyt sitten näkyville, sieltä otetaan ilmoitukset pois sieltä. Ja täältä nyt sitten saadaan se älypuhelimen näyttö pikkuhiljaa tähän läppärin näytölle. Ja otetaan se koko näytön tilaan täältä ylhäältä, suurennetaan. Ja nyt sitten älypuhelin on vielä mustalla ruudulla, eli jos haluaa sitten käyttää älypuhelimen kautta, niin täältä napsauttamalla saa molemmat näkyviin. Eli älypuhelimen näytön ja läppärillä se näkyy. Käskyjä pystyy antamaan hiirellä täältä läppärinäytöltä tai sitten kosketusnäytöltä älypuhelimesta. Mutta esimerkiksi koulutustilanteissa, ihan konkreettisena koulutustilanteena saattaisi olla älypuhelimen käyttötaidot koulutussenioreille, ja kun sieltä sitten dataprojektorilla heijastaa tämän läppärin kautta, videotykin kautta valkokankaalle tämän älypuhelimen näytön, niin toki se näyttäminen, mistä mitäkin löytyy, on huomattavasti helpompaa. Esimerkiksi jos mennään nyt tuonne asetuksiin, niin sieltä voi sitten näyttää ja ohjata, mistä löytyy esimerkiksi tuo Wi-Fi-yhteys tai lentotila-yhteys tai sitten jos sieltä sitten haluaa hakea niitä sovelluksia, sovellusten hallintaa, poistaa sovelluksia, niin täältähän se sitten tehdään. Eli tosi kätevää esimerkiksi tämmöisessä älypuhelinkoulutuksessa, että saa tämän näytön peilattua tämän SideSync-ohjelmiston avulla älypuhelimesta tietokoneen näytölle ja sitten taas dataprojektorin kautta sinne valkokankaalle heijastettua suurempana kaikkien nähtäville. Ja täällä on ne älypuhelimen perusnäppäimet, eli
se alkunäyttönäppäin, viimeksi käytettyjen sovellusten näppäin ja sitten tämä takaisin näppäin, jotka yleensä on siellä älypuhelimen alareunassa. Mutta tällaisia tällä kertaa.